mä oon joidenkin tuttujen kohdalla huomannut sen, että ne on myös ostanut sen lokeron, mm-hmm. että minä olen kaunis, mutta minä en ole fiksu. Ja musta tuntuu, että se johtuu monesti siitä, että kun se on monesti ehkä kasvatusta, että jos sulle koko sun elämä toistetaan, että sinä olet kaunis, sinä olet kaunis, sinä olet kaunis, niin sä alat jotenkin sillä lailla, se alkaa iskoistua suhun, että tämä on se, minkä kautta minua arvostetaan. Ja tää on se niin kun parametri minussa, mikä on se niin kun pääjuttu. Versus se, että jos sä nyt toistelisit sun tyttölapselle, että sinä olet älykäs, sinä olet älykäs. Teekö niin kun, että se on monesti myös sitä, että musta tuntuu, että moni on aliarvioi esimerkiksi omat tämmöiset niin kun oikeasti älylliset niin kun lahjansa puhtaasti. Elikkä siis, ja joku naiset jopa tekee sitä, että ne tahallaan vaikka kauniit naiset leikkii miesten edessä tyhmempiä kuin ne on, koska ne ajattelee, että se on semmoinen asia. Ja mä triggeröidyn siitä heti, mua ärsyttää, että jos joku heittää semmoisen pimpovaihteen päälle. Mm-hmm. Niin kun, mut se on myös ehkä niin kun sellaista, että se on sitä, että mitä minulta odotetaan, niin näin minä toimin.